Moi, täällä on Champions of Champions-kanava. Ja taas me aiotaan kokeillaan voittaa, ettei niinku viime pelissä. Viime peli meni aika huonosti. Ja nyt tässä on meidän kaverit Sata Mikael ja Aaro 16S. Ja meille tuli joku random mastery. Ja jos se ei mene toppiin, niin tää peli on niin kusessa. Joten se kannattaisi mennä toppiin. Koska meidän vastustajat näyttää vähän semmoiset, jotka ei edes osaa jotenkin pelaa tätä. Niin. Tavallaan. Miksi toi ihmees pelaa Teemalla? Teemo, no ehkä kun se osaa pelaa sillä. Teemo on oikeesti hyvä. Teemo on oikeesti hyvä. Teemo on oikeesti hyvä. Teemo. No mä en osaa pelaa sillä. Eli meidän tiimissä on Warwick, eli Ray, sitten minä, Dr. Styggels, Braum supportti, Korkin supportti. Ja muistakaa nyt niinku miltä me kuulostaa. Minä olen Korki. Niin. Mä oon Ahri. Joo. Ja Ahri mid. Unohdin mainita sinut, koska syyt. Miksi Braumilla on Ignite? Se on vähän outoa. Kannatkaa. No niin. Eli Rei, mitkä itemit ois hyvä? Durance Blade, siis mitäs pelaat? Braum. Osta ne kaikki, jotka on sulla aluksi. Joo, mut niinku myöhemmäksi. Sä buildaat. Mikä kama sulla on nyt tessi? Ai niin, sä buildaat ton. Mikä toi oli? Relic Shieldin loppuun sitten. Kun huomaa, että sen voi buildaa loppuun, jos sä painat sitä. Joo, okei, Face Mountain siis. Joo. Joo, Face Mountain. Life is good. 30 seconds until minions spawn. Voit. Tulkaa sit sanoa, jos tarvitte apua, mutta mä tarvii 6 levun, jotta mä gänkkäisin. Kyllä. Mä voin tulla heti auttaa. Mäkin. Te kaikki menette salle tonne. Kaikille tiedoksi, mä en oo mikään maailman paras supportti sit. Kattokaa, enemillä on 2 topissa. Braum ja... Mä arvasin, että Braum menee. Yeah. Come on, teillä on 1 vastustaja botissa sitten, jos on kerran jungle. Move. Tai sitten ei oo ketään midissä. Täällä ei oo tullut ketään vielä. No, ei kannata mennä eteen, koska sit ne vaan gänkkää sut. Sit sä kuolet. Mä tanssin. Kova tanssi muualla. Älä. Mäkin tanssin. Täällä ei oo ketään oikeesti. Mäkin tanssin. Miksi te ottanut Udyr? Mennään nyt pois. Joo, mennään pois. Miten toi teki? Kuka teki ton? Minkä? If you have Toi problems, teki jolla look se up to jutun. me. Se oli se. Mä. Kuka on täällä? Kukaan ei oo botissa. Farmatkaa kun voitte. Joo. Last hittei. Vitsi, Enjoy some Braum. instead. Tosissas. Tää on aika säälittävää jotenkin. Ei Teemo. Mä vihaan Teemokin Teemoa. tuli. Tai se on hyvä champi, mutta mä vaan vihaan sitä, koska... Sometimes shield becomes smashing force. Mä saan saletun tapettiin jo ehkä. Katsotaan. Ei, älä. Älä ilman mua. Älä ilman mua. Mitä hätä ilman mua? Upsist. Oho. Älä mene. Se käytti sen. Ei haastette niin. Oho! Mitä? Miksu. Joo! Jaha. Lol. Saat ton ison jäbän. Väkkää. Sait sä sen ison Aaro? Väkkää. Varo miljoonei. No time for what? Joo mä tiiän, mutta on aika vähän HP. Väkkää. Mä käyn hakemaan sitä tuolta. Hei, väkkää nopee ennen kuin jungle gänkkää.
Ei toi on oikeesti vaarallista. Me Okei. B:llä. Okei. Mä en oo ihan varma tajuunko miten tää shieldi toimii. Ok. Nyt mä tajusin kai. Needs warm smile. No mä oon level 4 nyt. Mulla on mana ihan. Braum is on the job. Mä astin tän, jos mä saan lisää elämiä ja vähän manaa. Okay. Se on ihan hyvä itemi Ahrille kyllä. Niin mä ostan sit vielä yhden tosen kiven, josta mä saan sitä manaa, niin sit mä alan kerää abilities poweria. Se on hyvä. Muista Rabadons. Aha. Mother always said, don't lose. Mä unohdin ottaa biskutit. Okay. Toi jos on level 2, mä oon level 4. Eikö se ole level 3 jo? Ei mennyt ihan niin epäreiluksi kun mä... Aha. Tiedätkö, että mut meni äsken 200 manaa kun mä käytin kaikki. You are safe with Braum. Now this is Oho. Mitä ne yrittää? Onko yksi minioniaaro vielä? Noin. Ei, vielä yksi. Noin. always trust Braum. Varutkaa Teemoa. Joo. Hei, tuu tänne vähän. Eiku ei sitten. Älkää. Mä oon tapettu ton saleen. Venä. Oho. Väkkää. Oho. Kyllä mä pärjään. Vedetään minioneen nuo. Vähän jo. Ei ole paikka. Okay, Ei haasteta riitaa. Joo, okei, nyt mä lähden. Varo Miksu. Mä tuun pian. Tiedän. Mut eka mä tarviin levu 6. Joten koita pelaa silleen, et sä et kuolis. Ai minä. The darker Se on kyllä erittäin vaikeaa. brighter the star. No, kunnes mä saan levun 6. Mitä sä buillaat, Aaro? Hei Ahri, mitä vitsi? Okei, mene basee. Sä oot Mä ehkä sain kuollut. mun eikö tässä Mitä mä nuo Mä sain sit ostaisin? mun ultimatein. Niin mä näin. Näin, nyt Aaro, ei- mitä sä miksi sä et osta mitään? No niin, nyt on kyllä, nyt on tonni 81 manaa, jos tää ei riitä, mä ihmettelen. Oho. Onks kukaan saanut vielä tappoa, paitsi minä? Ei kukaan. Ei vielä. Mites sul menee? Tiedätkö, että toisten tiimistä toi on ainoa kuollut? Kaikki tiimistä toi äsken, jonka mä tapoin on ainoa. Mä sain mun igniten. Tai niin. You have problem. You come to me first. Vitsit kun tuolla on noit tykkejä, ne on ihan kamala ärsyttäviä. Mä käytän mun R tohon. Älä vielä. Älä kuole. Oi! Oho. R ihan vielä tappaa sitä kokonaan. Vaan silloinkin noin paljon. Let us go. Älkää kiusatko Teemoa. Today we Oho, okei, mä oon Kyllä, kuollut. parempi. Bye bye. Hei, me turretin alle tai me ollaan kuolleet. Xinsa onko se jungle tavallaan? On. Se on junne. Jakob. sometimes icy heart just needs warm. Hän ihmetteli. I wonder what's around next corner. Koska mä saan korkilla R-voima sit. Mä saan. Mä Vielä känkään midis.
Mä tarttin. Apua. Oko nyt. Life is Okei, mä sain R-voiman nyt. Eikö sulla oo? Okei, mä voin yrittää saada. Saa ihan just. Toi sen iso tykki on ihan kamala ärsyttävää. Okei, Vitsi. paljon tää... Okei. Kyllä siellä on Teemo. Oi vitsi. Ram is on the Se meni job. ihan putkeen. Feel this heat. Sä saat sen rein. Oho. En mä tiedä. Saat sen. No lol, toi flashas ja... Mites YIllä menee? Ihan hyvin. An enemy has Noin. Ei! Miks mä aina teen Mulla on tolleen? vihreä pallo. Ja vitsi, se oli ennen sininen. Mana on melkein loppus. Kuvasit sen, miten mä tapoin ton? Nuo. Mitä? Kuvasit sen, miten mä tapoin ton Is good. Xin. No niin, nyt mulla on R-voima, mä voin. Hei, tuut sä tänne. Näin mä. Okei. Mä tarvitsen vielä vähän rahaa, niin sit mä menen beissi. Hei, Aaro, yritä farmaa. Älä pelkää. Mä voin olla sun suoja. Jee. Your best. Kato suoja takaa, sä voit lyödä. Jee, okei, no nyt mä voin mennä jo. Moikka Aaro. Jos teillä on joku tappelu menossa, niin sanokaa vaan, että nuo Nyt kuva on tappelu tänne. menossa. Ai, Oho. mitis? Osi. Kompi. has been slain. Kuva midi. Oi. Ota. 3, 2, 1. Ota nyt. Oho. Ei tarvi. Ota. Pussitaan I wonder what's around Mexico. Mä menen puskaa piiloon. Ihan vaan läpäks. Sitten tulee Heimon dingo. Tai mene vaikka tonne tai jonnekin. The dark night. Like the stars. Ei kannattais vielä, kun se näkee mut. Oi, Jinktang soi! Apua! Feel this here for you. An ally has been slain. Mä en mennyt ihan putkeen. Näit sä? Kuvasit sä? Hei, tänne. En mulla... Kuvasit sen Hei, nuo? en. Mut tuu tänne. Come on, mä tein double killi, etkö sä Noin mä voin aina. voithaa? No Mikä hei, toi sun pikku koira on? Se on yhden kaman semmonen juttu. Voi mäkin ostaa sellaisen nimen. nyt tulee korkea ralliauto. Ally has been slain. Ai mitä? Sä tarvit smiten. Okei, mä tiedän, että tossa on sieni. Mä haluan vaan osua siihen, koska... Sometimes haluan- I see hard just needs Sen Mä Ei tuun tee yhtään känkkään. Dante. Onko tuun känkkää muuten? Se olisi ihan hyvä. Me ei olla saatu mitään tyyppejä. Ups. put away your work. Sano sit aina kun sä haluat, että mä näytän jotain. Mut mä tarviin mun R-voiman, siis ultin, joten ottakaa siellä vähän aikaa. Ok, 45. no vielä... Niin. Oho. Can be opened. Ja sitten me voitais vielä gänkkää Teemo. Se on vielä hyvä. Missä Teemo on muuten? Musta tuntuu, että meitä gänkkätään taas. Eiku kohta. No Edemiksin, eli No se Teemo Teemo tuli. Onko Teemo on Mut tuo? mä saan mun... Hei, lopettakaa pushiminen, antakaa niille pushi. Jotta Ok. mä voisin sitten hyökkää. Ok. Mä Ota ultaan vielä yksi tolleen. Onko nyt mennä vähän tänne päin? You can all Miksu varjo lähdet Apua. Sori, Miksu, nyt mä en voi ihan auttaa. Hei, älä tuu tänne. Hyvä. Muuten toi näkee. Hei, kuvaa nuo, miten mä tapan toksini. Ok. Koska se tulee pian. Kuva. let us go.
Oi, come on. Oho, Piti flashaa. nice. Juu. Noniin, Ok, tuut se kohta. Nyt olisi tosi hyvä tilanne. mun ulti lähti. Ihan Mun ulti lähti. Mun ulti Hei, lähti. ollaan rogei. Hei, Aaro, älä pelottele. Sä oot ADC. Sä oot ADC. An enemy has been slain. Oho! Nice. Otanko Ei! Oot sä tosissas? Toi oli aika sääli. Älä tee Aaro. Se on vaarallista. Koska se Teemo... Aha, vitsi mun ultti meni ihan... Mä tuun pian. Mä teen semmosen vähän niinku... No time for working. Jaha. Aaro R-voima minioneihin. Oliko nyt fiksu? No, ei nyt oo Antakaa fiksua. noitte pushia. Joo, ok. The darker the night, the brighter the stars. Ei sit. I go. Your team has destroyed a turret. Deffatkaa esim. Sääaruista. Vaan tätä pikkasen. Älä mene noita vastaan vielä. They are too tight. Hei Nuo, kuvaa Ei, miten mä mulla on käyn. pieni ongelma. With bro. Nuo, käy Joo. Oho. Löytyykö Xinit sauva? Saat sen. Come on, näit sä se An ally flashas. has Älä. been slain. No sinne meni flashia ainakin. Mut jos mä saankin se. Kato, mä käyn hakee Heimeri. Always said, Oi vitsi. Varo. Oi. Sinne meni flash. Varo. Ei voi mitään. Hitto. Ram is on the Oli aika suuri. Nyt miksi sulla olis toi, mut sulla vähän. Hei, tänne, hei. Aaro, mitä sä duunaat? Mitä sä ostat? life is good. No, mä mietin. Ei vitsi! Mä olisin saanut ton tapettua! Mä olisin saanut sen tapettua, mut mut loppu kesken manaa. Varo, toi voi eettää sua. Varo, me pois. Mä tiedän. Kato. Nyt sä voit saada sen vitsi. Ally has been Come slain. on, mitä ihmettä? Ei toi mennyt. Ei oo mitään järkeä. Mä käyn hakkeesta. Oi vitsi. Mä kierrän tän, jotta se ei ihan, et se ei mitenkään pääsis mua pakoon. Kuvaa Nuua, miten mä haen ton. Ok. Oho! Okei, kuollut mies. Saat sen, et sä... Ei! Come on. Mä katon. Mäkin. Sometimes I see Tänne mä voin. Nonni, noin. Nice. On hyvä. GG. Onks barbecue? Vähän. if you have Se on hyvä idea. my brand first. Se kannattais ostaa. Mä ostan Dariuksen. Tuossa paljon muuten varvit maksaa. 450. Se maksaa tosi paljon. Mä voisin ostaa tän. Niin. Mäkin voisin ostaa sen. Oho! Tuo Teemo vetää paljon damaa. Even heavier though. An enemy has been slain. Shut down. LOL. Double kill. Nice. Juu. Ihan hyvä oli. Mä sain mun ultimaten. Ok. Hei, hyökätään tohon Browniin nyt. Ei kantti. Teillä on alle puolet, tuolla on täydet. No ok. When going Mulla on gets kyllä tough, täydet. you call bro. Mut sulle ei oo riittävästi damaa. Shield is here for you. An ally has been slain. Oikeesti! LOL. Sille jäi ton verran HP, käykää katsomaan.
katoo. Voi vitsi. Always. Nyt Kattokaa, Rei joku hetki. Hei! Rei, ei kun Mä mä, käyn ei kun, käsi. mä menen. nyt Ei kun Rei saa Mä kierrän turretin. kuvaa kun mä haen. They're always said, Joo. don't move. Joo, se tulet niin saamaan se. Se mennyt metsään, missä Nuua on. Päivää, nuori mies. Ei! Onko tosis? You are safe. Onko? Saat sen, saat sen, saat sen. An enemy has been slain. Lol, kuvasit sä to? Just Melkein. tähän, jos mä olisin tullut tähän ja KS. Hei, mennään ottaa nää kaikki. Vai No joo. Mulla ei oikein nyt mennyt kunnossa. 4 kuolemaa, 4 assistia ja 1 tapa. Tää meni aika huonosti. Se alku näytti mukavaa. tänne. Oho! Meni vähän väärään paikkaan. Oho. Tuossa oli sit just An siellä. ally has been slain. Oho. Oho. Oho, niin missä se kaikki täydellisesti? Mitä Näyttekö ostait? sin- Näyttekö siinä on ihan väärässä paikassa? Näettekö se on topis, kun se pitäisi deffaa bottia. Rei, mitä minä ostan seuraavaksi? Dead Man's Blade, oisko? Frozen Heart, joo, varmaan. Mitä mun kannattaisi ostaa? Mä haluan Frozen Heart. BF Sword. Kyllä. Joo, osta se. Let us go. Ostan Essence Reaver. Tai en mä tiedä mitä korkealle pitää ostaa. Mitä sä oot buildaamassa? Oot sä buildaamassa Bloodthirstiä? Mä saan niin nuoset kiinni. Ei saakaan. Hei Miksu, tuunks mä turretin toiselle puolelle? Tai, en mä tiedä. Se tulee Brown. Mä voin kyllä tulla, oota. Ärsytetään sitä tässä vaan vähän se. Ei, älä kuole, älä kuole. En mä kuole, mulla on... Se on se mun RL, jos se houkutellaan vähän tänne päin. Oho. Mä oon nyt täällä turretin toisella puolella. Eli mä voin tulla tänne KS, hehe. Move like they hurt. Mä voin laittaa R. Oho. Nice. Teemo on täällä! Ja mä, An ally has been slain. Sä kuolet. joo. Myös Rei kuolee nyt. Oho. Mä lähden. No time. Noi flashas. Oikeesti, kuulitteks te? Joo. Juu. Ihan turha flashi. Älä vaan. No olihan se tietysti hieman turha. Siis Teemu kai flashas. Mä katon. Mulla sit onkin. Kai, joo se flashas. On siellä kyllä toi... Tuo tyyppi. Ihan hyvä, guutatoiksin. Sillä ei oo manaa, joten älkää pelätkö, se ei voi tehdä teille Okei, mitään. no hyvä. You come to me. Onko se tossa puskas? Mä en oikeesti tiedä. Hei, mitä sä teet? Miksu, tuo toi turretti midis. Joo. Helposti. Vaan 1 shotti. Mä oon niin paras käyttää tätä shieldia. Mä en tiedä mitä pitäis tehdä. Mä ultaan Teemon. Olkaa valmiita. Ok. Mm. Siihen tuli sieni. Sori. Vähän, sori. Ei vielä yksi. Yksi. Oo. No nyt se on stunnattu, mutta ei jaksa. Sori, se oli mut vähän kovas. Ei mitään, sä sait sen, se oli hyvä silloin. Mä meen midiin. Moikka. Ei ku... Onko täällä on 2? Master Ryd. Se lähti just se Master Ryd. Ei ku mä käyn hakee Dragonin. Another day. Onko tunko auttaa? Tunks mä oon?
Joo, tulkaa vaan, mut sit mun pitäis mitteä se, et kun Joo, silloin... joo. Älkää tulko, siellä on vaara. Life is good, no? Tuu sit gänkkää tänne. En heti. Ja kuka tappoi Dragonin? Let us go. Mä... Joku häkkäri varmaan. Haha. La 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 la. Miksu, anna noin the pushi, niin sit mä hakkaan. Hei, täällä tulee Braumi. Päivää nuori Braumi. Tuletko moikkaamaan Braumia? Hei, täällä tulee Braum. Nyt! Tää, Tänne perään, kun te saatte se kuitenkin. Ei, olisit tullut. Sillä on Mutta mä mana en ois vähis. kerennyt. Täällä on Ultaa! 3 näitä. See? Ai, kenen? Mä saan täällä kiisistä. Näihin kaikki 3. Mä saadaan se turretti. Oho, meni hyvin. Mä oon niin naurittavia. Sori. Vitsi. Mä kuolin tolle tielle. Mä ostan tälle Warwickille tankkikamaa. Mä Jotta ostan tällekin. Jotta Uusi mut ei varmoiksi. Lol, ei tarvii näin paljon. Tekis mieli oikeesti ottaa toi Teemo. Silloin mana loppu. Käy hokee, mä tuun mukaan. Se on tää. Toi mun. Pitäkää toi midis toi turre. Ei tarvitko niinku yksi. Niin. On the job. Mä voin vaan hakea sen ilman mitään. Come on, toi Teemo! Mitä vitsiä? Aha, toi yritti. Mitä muuta? Push! Ja se on Mä en oikeesti tiedä voitetaan sitä. Kyllä me varmaan. Kato mun statseja. Nice. Pushitaan vielä yksi turretti. Ok. Kyllä me... minionit on Tai ei tarvii, se oli liian vaarallista. Mulla on ult. Ei tarvii, tossa on vaan heimer. Joo, mutta mä sanon. Mä käyn baseis. Mikä liian turbo-juttu. Kattokaa, 2 jo. The stars. Nyt sais pentakill. Oh. Ei tuolla on Braumi sit botis, varo Aaro. Oi. Joo, mä Tekis huomaan. mieli ulttaa. I want Ei vielä. Ei ne oo riip... Ui vitsi. Joo, mä menen bottiin. Jep. Aha, kaikki kuolet. Mä en tiennyt. Kaikki 5 vastaan Okei. 1. Okei. Mut noilla on... Mä saan tää turretit botis. Okay. Täällä on ihan sikan minioneikin. Tai sinne tulee murhaa sua. Ei, ne meni ottaa Baron. Arro, ne menee känkkää sut nopeesti, me tuplave... Tai ei tarvi. Ne meni ottaa Baron. Ei ne voi. Ei mä saa ihan easystä. Mulla on vielä nää turbojutut. Ne lähtee känkkää sut. Ei ne Hyvä. saa, kun mulla on tupla-V. Ja mä pääsin ihan easystä pakoon. Ja mulla oli Jes, muutakin mitä on täydet. Frozen Heart? Mäkin tarvitsisin Frozen Heartin. Banshee's Veil. Vois ottaa. Dead Man's Blade. Mä haluun Dead Man's Blade. Mut mä odotan vähän. Tuu mäkin auttaa midi. Sometimes I Vai? see life just needs Mä warm kerään smile. 2 tonnia 900. Mä ostan sen, jolloin syntyy uudelleen jotain. Okei, push mid. Push mid. Kaikki midis. Kaikki! Being careful. Ok, tuu Arro sen. Hei, tuunks mä... Ei tarvii. Mä missaan sen. Kaikki midiin. Oho, tuolla on pikku Heimer.
Heimerdinger. An enemy has been Ois se- slain. Hei, täällä on myös Braum. Heal this heal for you. Ei vitsi. Ei, come on. No. Nice. Your turret has been destroyed. Voi vitsi, ne pääsee läpi tuolta topista. Pitää käydä toppiin. Nyt tulee tosi vaikeaksi. Stopista ne pääsee pian Oho. läpi. Ne ei saa tuhota sitä, että ne saa niitä isoja tyyppejä. Kato, Teemo backkää. Kiusataan sitä. Nyt on Ei me Monster ehitä, Rynnissä ei me se- ehitä. What? Mitä? Se pääsi just. Ai niin, se pääsi just ja just. Ok, ei se mitään. No mennään. Tulkaa midiin, me Otetaan päästään Baron. midistä läpi. Mä haluun Baronin. Sitä ainakin voitetaan tää Ei peli. vielä baroni, ei vielä. Ei ihan vielä. Onko mä ärsytän Baronia? Ei, älä vitsi, sä vaan Nuo. Teemo on täällä. No ei Siis kai. niin idis. Se Täällä on myös Jinx tää. Apua. Siellä on kaikki. Don't lose. Täällä on kaikki. Ei kun ei. Mä tuun kyllä tälleen. Okay. Ok, ei me pystytään kauheasti auttaa, paitsi sillä, että me vaan tullaan ja tapetaan lävällä. Ei me pysty kauheasti ottaa millään muuta, paitsi sillä, että vastustaa. Ja kiva ultti. Hei, sä oot kuollut. Moikka. Oho. Ei kantti meni tämmösen HP:lla. Shut down. Oho, Korki. Oot sä vähän... Ally has been slain. Mitä sun nyt Mitä noi puuhaa? Siis kun mulla kävi mielessä, että mä tein Siellä on yksi tyyppi aika vähis. Oh, ei, okei. Mä oon Mut kuollut. sit Mä oon se kuollut. Mä oon kuollut. Mä oon kuollut. Mä oon kuollut. Mä oon kuollut. Hei! Auta. Etto. Jee! Auta! Jee! Ai tarvii, me pois. Joo, huomasin. Sori, Rei. Mulla ei oo mitään vaihtoehtoa. An ally has been slain. Jotenkin Mä en musta vois tuntuu, että mä oon vähän liian ukkarohkea näissä mun temppuissa. Vähän. No joo. Vähän, mulla oli niinku 3 palkkia HP, sillä oli 5. Niin mä lähdin sen perään, koska mä yritin käyttää Ignitä, mut se teleporttas mun luo, niin siinä ei ollut oikein mitään järkeä enää. Lol. Kattokaa, pitäis koko tiimillä midi. Joo, koko tiimi midi, mä sanoin jo tätä ennen. Joo, ne sai Dragon. Ei mitään. Tapetaan Baroni nyt. Ui, au. Ei ihan vielä. Mä menen Ei toppiin, mä menen Kaikki menee midi, kaikki. Muuten tää peli on pillalla. Aaro, Joo. kaikki midi. Voit vähän Ei! Mitä sä teet tuon? Siis... Toi Midiin nyt! Midiin! Niin mut sun pitää saada minionit herää, lapsi. Ja. Venä mä käyn nopea base siis vaan. Sit mä tuun midiin. Even heavier storm can be opened. Ja ton Master Ryn kuuluissaan Heimerdinger. Eikö ei? Ei saa. Let us go. Oi vittu. Nyt mä voin. Vitsi noin noit pelkureet, että Oho, Master Yi on level 15. Oho. Mut Ei, mä oon tai sit mä oon vaan noob. Ja mä oon noob, mä oon level... ei ku supporteilla on aina pieni levy. Tuolla on Teemon, mä menen sen päälle, koska olen ystävällinen jäbä. Pitää mennä. No ei ihan Teemu. Noitte ulti. 5/5. Mä voin tehdä samanlaisen ihan saman. Ei, älä tee. Tää on niin huono. Niinpä tiedä. Oho, mä oon kuollut. En oo. Oh!
Heimerdinger. Okei. Kattokaa! 5 HP:tä! Siis 50 HP:tä YI:llä. Ottaisko? Sometimes I Mä see luulin, heart että sä hyökkäät. smile. Ai mä? Ai minä. Siis Miksu. Niin mä hyökkäsin siihen, mut Hei, mä kuolin. nopee täällä on. Tai mä olin kuollut. Okei, ei ollut hyvä. Meni mun ultimatel pois sieltä. Sillä Tää on- voi teleporttaa niin. Sin, sä oot. Okei, ei. Varus! Mä tapoin sen. Pitäis koko tiimi oikeesti, nyt koko tiimi mitiin. Noilla on Ok. sama. Mut tai joku, tai midi toppi, tai niin midi tai toppi, ei tarvii botti. Mä käyn Ei hakee, oikeesti, ne on päässyt paljon paremmin läpi kuin me, eli me ei saada nyt hävitä tätä. vaikka ne on koko ajan meidän basissa, niin me saadaan. Shut down. Voi ei, mä oon kuollut. Mä en ollutkaan kuolla. No mene nopee vase. Niin mä menen vaan tälleen nopea. Sometimes I see heart just needs warm smile. No niin, mä käyn tuolla topissa. Joi. No mene sitten. Teffotkaa itse, että älkää tää uskonut. No, siellä on kaikki tällä. No ihan, siellä on vaan 3. Onko? Toi on, ei oo mitään. Vähän huonot shieldit sulta taas. Älä. Shieldaa sinne päin, mistä tulee Joo. hyökkääjä. Mä käyn tässä baseissa, mä kävelen, koska ei oo mitään. Vois laittaa R. Siellä on 4 tyyppiä. Ei kun vaan VV, tuu tänne. Ei kun mun pitäis viedä. Noniin. Hei Def, hei tuu tänne. Ai mä Oho! tulkaa nopee, niin mä Niin käyn. hei, tuolla on tää jäbä. Jee. Oho. Tekis mieli laittaa ei se. Nice KS multa. Oho. Okei, sä oot kuollut, Aaro. En oo. Et oo sittenkään. Hei, kuvatkaa miten mä tapan ton. Ok, mä kuvaan. No toikin. Kaikki midi. Ei voi mitään. Enemy rampage. Even heaviest door can be opened. Joo, nyt nopee pushitkaa toi turretti pois. Koska noilla on kuollut 2 hyvää. Ja nyt Mä tuhoan sitä, tuotan sua. No mä yritän saada, tuotkaa vaan. Ei kiinnosta vaikka yli tulee. Ei kiinnosta, niin. Turretti nopee, hyvä. Nyt oli hyvä. Tytyyli vasta. mä lähden. Sori. Nyt oli hyvä. Oliko? Kattokaa. Miksu ei ees kuollut. LOL. Hehe. Mä käyn hakee Dragonin. Hei, tulkaa tän. Oh, mä lähden. Mä oon kuollut. Ei voi mitään. Oho. Ei niin oo. Ei. Voi. Miksi me saadaan Teemo? Me saadaan Teemo. En. Rei. Shut down. Time for a snack. Onko nyt uusi tankki itsellensä? Kannattaisiko mun Mä en osaa vielä pelaa Ahrilla niinku tosi hirveessä rynnäköissä. Täällä on ihan kamala vaikea pelaa niissä. Tää on niinku sellainen, että sen pitäisi olla kaupan, That wasn't so koska bad. muuten tää on aika herkkä.
niitä vastaan. Ok, nyt tulee varmoks armor. Koska Osta Ryi saa killi. Jos se on nyt hyvä. Tossa tilanteessa. Ei kun Rei, sä saat killi. The darker the night, the brighter Sä the saat se. stars. Ei käykään. Ja tuli dingeri. Down. mitä tää Rights of Glory tekee? Life is good, Älä no? usko muuta. Mä en tiedä, pitäisikö mun tietää. I wonder what's around next corner. Se ainakin antaa helttiä. Mä oon level 16. Tää oli niinku mulla Riikkaan saman levelin, vaikka mä oon saanut 10 kuolemaa 2 tappua. Oho, sori. Sori Reija. Se oli just hyvä. Onko Mä tapan nää jutut tästä. vitsi turha ultti? Niin oli. Vitsi. Mä en ettei ois saanut. Pushitaan midi. Noilla on hyvät pelaajat kuolleet. Onko Joo. nyt kaikki? Feel this here for you. Let's show our friends that Aha, nice. Oho, sori. Mä en ymmärrä miten mä en saa Tekki noita. taas nää. Mä en saa niitä vaan. Täällä Korkilla on niin sika easy Onko, jos me saadaan inhibitori, niin me ollaan... Mä käyn base. Ei, no ok, joo, okei. Koska noin Tulkaa auttaa, nope. Puhutko se Inhibiittori. Jee, ok, me ollaan voitettu. GG. Ei ihan vielä. No, joo, no me tullaan voittaa tää. Voidaan sanoa. even heavy Mä haluan... storm can be opened. En mä tiedä, en mä mene... Tapetaan toi. Mikä to... Okei, nyt mä tajusin mikä se on. Sometimes I Aha. Flashas ja tuli takas. Saadaan se. Oho, ei. Turha tuplave. Oho, oma... Ei, mitä? Mä kävin flashi. Käytitkö sä flashia kuitenkin tuolla? Joo. Aaru, me pois toi vaarallista. Mennään baseen. Tai mä käyn hakee Blue. Häh? Mä voin auttaa. Ei tarvii. Ok. käydään hakee baroni. Baron. En mä tiedä. No Vois. kyllä, se olisi ihan hauskaa, mut... Ok. Baroni. Onks Tulee noilla silloin mitään niinku... long shot tyyppi? Oota. Mennään bottiin. Ne ei pysty koossa niin hyvin, paitsi... Tai Baron skiilaa. No ehkä Braum sen R, mut en mä tiedä. Tai sitten, no mä tapan Teemon. Ok, mä oon tulos, mut... Ei tarvii apua. Ei ku, niin, mut mä tuun kuitenkin. Niin. Hei kuitas- Korki, on vähän... Ei ku, siinä on... Kuvaa miten mä tapan ton Teemon. Oho. Mennään mäkin. Flash! Oho. Oho. Dominating. Ihan turha flashi oli, mut ihan sama. come to me. Ai, teit Flashista sä? Joo, myös. Sieltä tulee Toi. No mutta YY, älä juokse pakoon. Go and get stuff. Teet sinä sinne päin. Mennään nyt ottaa baronille. Mä menen baronille. Ei Baron, sä et pysty itse.
Tuu Ei, mut mä auttaa. menen Baronille, mä tuu katin. Hei, tuu auttaa. Jossain vaiheessa. Oho! Mä oon mukannut. En ookaan. Tekis mieli, Mä lähden. tekis mieli Tulkaa uuttaa. Baroni. Auttakaa. Sanoo, mä. Hei, auttakaa vähän tää. Noin. Mä selviin nyt. Mä tein siihen sen sydänjuttun, niin se lähti mua päin. An enemy has been slain. It's very important to take time. Mother always said, don't lose. Yes! Otetaan Yes. Baron. Apu! Ally has been Oi vitsi. slain. Rei, Venatkaa mua, mä tuun Baronille myös. Haitapia Baron. Let's go. Nyt! ei kun nyt. Onko mennä? Venatkaa mua, venatkaa! Ei nyt. Ei Mä, ihan vielä. mä kuolin. Venatkaa, mäkin kuolin. Mulla kestää vielä 45 sekkaa. Käydään pushiin mitiin pikkasen. Onko mä kuollut? Älkää antako periksi. No, en mä voinut tehdä mitään. Oli suunnattu. Tää pelipiano kestää. Oho. Nice. Onko nyt mulla varmuuks? Ne tappaa Yeah. ne. Lakun uskari. Ei vielä. Otetaan hyvää hetkeä. Juu. Ollaan tässä turret. Yhläpä. Joo, mitä te... Mulla kestää vielä... Eiku joo, nythän mä pääsen peliin. The enemy's inhibitors respawn. Oho. Oh. Sä saat sen, Rei. Aha. Hei nyt. Ei sä saat meidän turrettiin. Miksu me... Mä otan. Tuossa on mun penta! Come on! Itse on mahdollista, se jää ihan vähän. Tää on ainakin Dimmu. Ei merkki. Ok, Rei. Siinä meni sun... You are Nyt se lähtee se Teemo. Mä tuun. Nyt ei musta oo mitään. Et sä ehtinyt. En niin, Missä on Brown sekä heal for you. Brown. mun... Tai okei, ota se vaan. Nyt mä oon ihan älyttömän fed. 22 tappoa, 8 kuolemaa. Ok. Mulla on 3, 4, 13. Become smash. Mulla on Ok, laita 757. On vähän. Lolli. Ai mikä sulla? Mulla on 7. Mä voisin vetää vaikkapa pentakilli, jos mä haluun. Vedä ihan rauhassa. Hei Aara, sä oot syntynyt, miksi et otat noita sun pakotteita? No kun mä ostin tommosen jutun. Aha! Mene mä tän. Mihin tuli tää huutomerkki? Oh. Sori Rei, mun pitää lähteä. Ehkä meidän kannattais... Hei, muuten. Luo sun... Hakkaa sitä! Täällä on sikan minion. Häh? Täällä on sikan minioneita täällä topissa. Tai oli, mut mä tapoin niistä. Mä sain tosta aika paljon minioneita. Mulla on yllättävä. Mulla on Hakkaa 9. miksu. Ai sit. Oho, nyt mä menen midiin. Teppa Mulla on 4 tonnia HP. Mä teen... Vah. Onko me ollaan hävitty? Vois pelaa seuraavaksi teemalla ehkä. Missä? Vah. Hei! Onko... Ei! Eikä! Onko... Ne pääsee läpi, kaikki! Kaikki tonne. Joo, mä oon kuollut.
Joten Ota, me ollaan hävitty. Ei voi Ei oo. mitään. Ei voi mitään. Ai joo, ei oo hävitty. Ei oo hävitty. Please. Hävittiin. Tosissaan. Mä facepalm. Jos mä ottaisinYin, niin oikeesti tää peli olisi jo GG easy. No niin. Ei tietenkään. No toi Reportetaan ottaa toi. Ai. No, Meni aika tosi huonosti. Onko